Pelataanpa ensin, ja käsi on ihan hyvä. Nyt on sekä Curse Break että Stroke, että ei ainakaan sitten hävitä suoraan siihen Seclusionin. Smuggleri tuli siitä. Kolme Deathwindia, se on kyllä ihan hyvä. Olisipa itselläkin joskus mustissa pakoissa niitä kolme kappaletta. Onko harmillista? Voin tästä strokea kädessä, niin saman tehdä sitten omalla vuorolla. Tämä näin. Onpas nyt ikävä, mä en tiedä. Pitääks miettiä tämän blokkaamaan? Ehkä mä tästä kerran otan vielä läpi. Toivon, että mä nostan jonkun muun blokkerin siihen sitten. Koska tää on kuitenkin yksi sitten mun oikeasti voittokeinossa tää näin. Driveri. Tuommoinen enkeli. Mutta emme silläkään kyllä. Nyt voi 7 damagea oikeastaan enää kuitenkaan siltä ottaa, jotenka... Nyt voi varmaan sitten tekee näin. Mä en voi ihan 2 damagea, 4 damagea tässä viime vuorolla, mutta ei sille nyt mahda. On tuo hengiltä. Koska voitte niille ottaa tämän driverin vielä, kun sen ability ei tee mitään, mutta tulipa sekin mieleen vasta liian myöhään. En nyt lähteä Griff Vanguardia Marrowbat sen sijaan. Nyt ei sitten ottaa Badison Strokein kautta tietenkään manoja pöytä palauttaviin voidaan land. Joo. Tää on kyllä aika lailla hävitty peli. Mä en tiedä, että on nyt niin hyvä alku ollut tässä, että ei tässä nyt vaikka sillä olisi blankkoa käsi täynnä, niin tämä pöytätilanne on niin hyvä, että ei se enää tästä mikään muutu. Se on taas strokeilla ton batsin pois, mutta se ei taida mitään ottaa silloin. Mä griffaan karit on vaan niin hyviä tässä kyllä. Tuopa onkin hyvä. Mun tuon pistää pakan pohjalle, mutta sitten mä oon jäänyt yhteen ja sitten ei sen jälkeen oikeastaan millään mitään väliä. Mä nyt paremmalle pakalle tässä hävisin ja mä en tajua miksi halus ottaa splittiä. Siis ihan tommosella pakalla pelataan finaali ihan ilman muuta. Aivan uskomaton pakka kaverilla. Joo. Mutta joo, päästinkö finaaliin asti ja 4 bussia tuli kuitenkin, että ja toi Restoration Angel, että ihan sinänsä onnistunut drafti. No, kiitos kun katsoitte ja mä nyt teen taas sitten lisää jossain vaiheessa näitä